Me oltiin ensimmäisellä jaksolla ihan mielestäni paljon parempi joukko ja ihan suvereeni, et ei meillä ollut siinä niinku mitään hätää. Ja toisella jaksolla sitten päästiin kyllä 3-0 jo johtoon, mutta sitten parilla räpyllä virheillä niin kaveri tuli tasoihin ja meni sitten ohikin ja tuli aika jännät paikat tässä sitten saada noin 3 pistettä kotiin, mutta onneksi näin, että tärkeät pisteet meille, ettei jäänyt tänne, mutta toki Vihti paransi paljon toisella jaksolla. Istuttiin hiljaa ja hävettiin. Ei oikein mitään sen kummempaa. Mietittiin vähän ja aloitettiin aika lailla alusta keskittyvää koko peliin. Sitten lähdettiin toiseen jaksoon. No kyllähän nämä tilastot nyt näyttää hyvältä tietysti johtuen tuosta ensimmäisestä jaksosta ja oikeastaan meidän ulkopeli muutenkin oli niinku kokonaiskuvassa hyvää, sekä että sisä- ja ulkopelaaminen. Ja jos tilastoja katsoo, niin Toiviainen ja Puisto löi yhtä paljon kärkkäreitä kuin Vihdin joukkue kahdestaan. Että sinänsä ollaan kyllä oltu hyviä ulkona ja sisällä, mutta pieniä, tai ei niin pieniäkään, niin itse annettu kaveri ottaa tuohon mukaan, otettiin tuohon peliin ja sitä ei saa käydä, että annetaan nyt anteeksi, että ensimmäisen kun jaksopelistä on kyse, niin se helposti herpaantuu ja lähtee, mutta kauttaaltaan on hyvä peli, mutta sitten pieni terävyys noissa paikoissa, kun pitää katkaista toi peli, niin niissä tarvii olla paremmin. No oikeastaan ainahan se on haasteellinen, jos lyöt noin paljon juoksuja niin saada ne energiat ylös uudestaan ja lähtee 0-0 ja varsinkin jos se menee vaikeaksi se saaminen, se juoksusaaminen siinä alussa, niin se on vielä hankalampaa, mutta me nyt onnistuttiin siinä ihan ok, mutta sitten tuossa kolmannessa vuorossa jotain tapahtuu, niin en tiedä mitä sitten sen enempää, mutta on se haastava, kun lyö paljon juoksuja ja lähtee toiseen jaksoon. Sunnuntai Jyväskylä vieraissa, sen jälkeen Lapua vieraissa, sen jälkeen Seinäjoki kotona. Semmoinen 3 pelin homma, siinä on meillä tavoitejaksossa vielä tähän jaksoon, mutta Jyväskylään mennään sunnuntai. Suuri muutoshan pitäisi tulla tuossa ihan siinä asenteessa, että tänne pelejä lähdetään vain ja ainoastaan voittamaan. Et ei ole semmoisia pelejä, missä ei jaettaisi pisteitä ollenkaan. Et ekalla jaksolla, jos kaveri ei epäonnistunut, niin me ei saatu paloa aikaiseksi. Niin silloin kaverina on tosi helppo pelata. Että kun saa silloinkin kun on meillä palon paikka, niin saa sen anteeksi. Sitten on vielä hirmu lyönnissä kauttaaltaan koko tuo vastustajan porukka siinä ekalla jaksolla. Niin siinä sitten välillä siinä rupesi tuossa rajanpinnassa katselemaan, että mistä täältä pääsee pois. Mutta onneksi sitten pääsi tauolle pois ja sitten toisella jaksolla niin piristyttiin selkeästi ja sitten kun me saatiin se kolmostilanne siinä aikaiseksi ja sitten siinä tuli Mäkisen Minttu ja taas nosti sitä koko joukkueen ilmettä niillä 2 juoksulla. Ja sitten ja sitten tuossa lopussa niin taas oli ihan selkeästi, että me oltais voitettu toinen jakso, jos oltais otettu pallot kiinni. Siinä kaveri antoi avaimet käteen, mutta sitten heitettiin ne menemään siinä lopussa. Että pieniä juttuja. Onneksi Pori ei ollut meidän päävastustaja, muuten tässä olisi harmittanut vielä paljon enemmän. Kyllä tämäkin nyt kun saadaan sisäpeliä auki ja sitten kun tulee heikompiakin vastustajia, niin kyllä mä uskon, että me saadaan sillä aika paljon paremmin rullattua touhuun. Että jos nyt tässä on nähty, että Pori ja Viininjärveä vastaan niin saadaan tehtyä juoksuja, niin kyllä se antaa lohtua nyt kun seuraavat 2 peliä on Kankaanpää ja Lappeenranta, niin kyllä ne on 2 semmoista peliä, mitkä aika lailla määrittää loppukaudenkin sitten, että aika luottavaisin mielin kyllä, että tuolla ekan jakson pelillä ei tule mitään niitäkään vastaan, mutta toisen jakson pelillä niin ei pitäisi olla hirveästi hätää. Jos sitä tilannetta tulee, niin kyllä ne meidän kotiutuspuoli kyllä hoitaa hommaa, että se on sitten tuo kärkipuoli, mikä pitää saada toimimaan, että ei meillä kotiutuspuolella mitään hätää.